Olli-Markus Taivainen, Euroopan mestaruuskilpailujen keskimatka takana. Mitkä mietteet kisan jälkeen? No, kyllä karsintojen jälkeen oli enemmän odotettavissa ja tavoittelikin kovempia sijoituksia ja parempaa suoritusta, että siihen nähdään aika pettynyt fiilis. Tuliko virheitä vai oliko tossu raskas niin sanotusti tänään? No, molempia oikeastaan voisi sanoa, että alussa nyt tuntui ihan hyvältä, mutta lopussa sitten ei. Ja se ehkä johtuu osittain siitä, että oli tullut virheitä siinä välipätkällä. Alkumatkan väliaikarastilla taisi olla 11 ja sitten loppusijoitus oli heikompi, niin ilmeisesti ne virheet kostautui sitten tai ajoittu loppupuolelle rataa. Kyllä se aina oli, että alussa oli selkeätä vaan reitinvalintasuunnistusta ja lopussa sitten alettiin etsimään pienempiä muotoja tiheästä metsästä, niin siellä tuli sitten kokemattomalle virheitä. No nytten pienet verryttelyt ja ruokaa vatsaan ja ajatukset huomiseen, pitkän matkan kilpailu. Millä miettellä huominen kilpailu? No viimeisenä pääsen lähtemään, että eiköhän se ole semmoinen paikka, jonka jokainen haluaa arvokisa finaalissa kokea, niin tehdään sitä sen arvoinen suoritus. Onko mitään sijoitustavoitteita? No 10 joukkoa aina koskaan sijoittunut arvokisoissa, niin se on se meikäläisen tavoite. Onnea matkaa huomiselle. Kiitoksia.